Paketti hiivaa. Pullo taskaa. Tai muutama Karvanen. Elinaa. persuksin ja liikakilo. Pulloa. Luritetaan litku pulloon. Pullo pankolle ja hyvää tulloa. Isä, otat sä vielä iltapalaa? Kas niin. Mitä sä... mikä tää haisee? No ei tää haisis yhtä. Ei. Mitäs sanot? Sä lupasit heittää nuo vehkeet roskiin. Tää on ihan tolkuton määrä. Itekö sä olisit tän kaiken juonut? Kas niin. Ihan kauhea hajukin. Siis miten niitä ei mukaan vaarallista? No ei tää haisis yhtä, jos on siinä kaikessa rauhassa saanut kaataa sen tonne astiaan. Että sä olet itsekäs. Koita nyt rauhoittua! Kaupungissa. No en. Minä olen Seppo Taalasmaa. Enpä oo tullut ajatelleeksi. Röllityttö. Munhan tämä asunto on. Anteeksi, kuinka? Mäkätät, komentelet, määräilet. Ha. Ettes yhtään häpeä. No et ite yhtään häpeetä. Onni joutuu vaaraan oma isoisänsä takia. Saanko huomauttaa, että Onnilla on toinenkin? Paketti hiivaa. Siellä saisit määräillä mieles mukaan. Hyvä on. Jos tämä peli jatkuu, niin minä ja Onni lähdetään. Terve menoa. Suonikohju tai muutama liikakilo. You'll take my life, but I'll take yours too. You